Hyvä poika. Varmaan rupee strippaan. Mistä nuo sitten löytyy nuo nippusit? Hei, miten mä saan nää auki? Niitä sinne upotetaan. Kakaan ympäri. Ei laiteta. No niin, pyllistä. Oota. Lähdenpäs tupakalle. Pyllistä. Ei siinä on hyvä nojata siihen. Niin, no hei, nojaa tuohon soffaan. No niin, siihen polville, se nojaa soffaan. Pylly pystyy. No niin! Kunnon kiskuri. No niin! No niin! Haluatko lyödä aika? Yhdessä. Ei, mut sulla on väärä pää. Lyökää nyt saatana! Tee. Se oli kiva. Tervetuloa sinne. Koska sulla olisi päivänyt 2 naista. Aatterit kuule. Niin. Haluais lisää? Nippusiteellä ei ikinä.